Hyvin suunniteltu ja huolellisesti toteutettu energiasaneeraus parantaa kiinteistön työntekijöiden ja asukkaiden olosuhteita. LeaseGreenin energiasaneerausratkaisut tekevät ilmanlaadusta ja lämpötilasta optimaalisia hyvinvoinnin kannalta. Täysin palvelleet laitteet vaihdetaan uusiin, automaation älykkyyttä parannetaan ja kiinteistön ajotapaa muutetaan. Energian säästö ei ole itse tarkoitus, vaan järkevien investointien looginen seuraus. LeaseGreen toteutti meidän tehtaaseen rakennusautomaation modernisoinnin, ilmanvaihdon modernisoinnin, modernisoitiin koko tehtaan valaistus sekä purun poisto ja ilmanvaihto rakennettiin koko tehtaan kattavaksi. Yhteistyö LeaseGreenin kanssa sujui erittäin hyvin. LeaseGreen otti tästä projektista kokonaisvastuun, teki suunnitelmat ja toteutti erittäin jämäkästi ja aikataulussa koko hankkeen. Olemme iloisia siitä, että voimme parantaa asiakkaidemme kannattavuutta. Palvelumallimme pienentää kiinteistön kustannuksia, parantaa toiminnan kannattavuutta ja nostaa rakennuksen arvoa. Olemme keränneet saman katon alle Suomen johtavat osaajat, jotka hyödyntävät markkinoiden parasta teknologiaa. Tehtävänämme on tuoda kiinteistöösi teknologialoikka nykyaikaan. Emme keskity vain yksittäisiin laitteisiin tai teknologioihin. Haluamme muuttaa koko kiinteistön toimintalogiikan. Tuodaan yhdessä kiinteistösi nykyaikaan. LeaseGreen.